No niin, morjes vaan kaikille. Mun nimi on Leinonen ja nyt niin kuin näette, mä pelailen Black Opsia. Tää on Grand War Domination, mitä mä nyt pelailen. Ja, mä ajattelin tosiaan Black Opsista vähän pistää, kun jotkut on joskus pyytänyt ja mua on oikeasti tympi toi MV3 ihan todenteolla tällä hetkellä, niin mä ajattelin, että no nyt voisi olla ihan hyvä välisi pistää siitä. Siis Black Opsista tätä videoa. Nyt se ai saa. Ei mitä! Enkä vittu ees osu. Huhu. Mut joo, niinku alko tollaan ihan mukavasti. Meni sinne istuskeleen, mut sit kuusi. Minkäs teet? Missäs? Ei, jumalauta. Ja niinku te näette, mä käytän aukkia ja mulla on tässä dual mäki. Aha, no niin vittu, ohjaa vaan ärsy. Ei vittu, mua ammutaan selkään. No siis mulla meni peli ennen kuin mä aloin nauhoittaa, mulla meni hyvin. Sitten heti kun mä ajattelin, että mä teen live-komi, niin hyvin vittu, rupes kusee. No, mun perkit, mä en pysty yhtään lausetta oikeesti sanoa loppuun saakka. Ja mun perkit on mulla Lightweight T, Slade of Hand Pro ja Ninja Pro. Tuleko vittu sieltä nurkasta istumasta? Losing Charlie. Ei, toi ei käy päinsä. Mä menen tonne B:lle, katsoo, olisiko siellä ketään. Oi, hei, tuleks? Älä yritä ampua selkään apina. Tosta tikkaat ylös. Ui saatana. Ois voinut käydä vähän ikävästikin. Tää on hyvä mun mielestä tää Black Opsis, kun se joku jää last standiin, niin vaikka joku muu ampuu sen, sä saat silti sen. Tai se joka sen on pistänyt last standiin, saa sen tapo. Ei vitun RCXD, saatana. Ja minne mä spawnaan sillä, että mä kyylään nurkkaa vit. Hei, miten meillä on kaikki nyt lähes? Noniin. Ja kyllä mä mun koirat vedän, siis mulla on killstreakina, mulla on Blackbird, Chopper, Gunneri, Attack Dogs, ja minähän vedän ne. Mä en... Tai sit jos mä en onnistu, mä teen uuden kommentarun, mut... Siis minä en vittu... Black Opsista en tee video, missä mä en mun koiria, saatana, saa. Helvetti. Eiköhän mä en nähnyt tuota kaveria aikaksi. Anna sulle! Mä olin sanomassa samaa, minkä mä sanoin joskus ennenkin. Anna sulle mun ase. Mä en osaa vittu puhuakaan enää. Nyt vähän striikki käyntiin ja... Tästä tulee vastaan. Yes, Blackbirdi. Hei! Nyt on pikkasen tollasta. Noin. Yes. Mä sanoin, että mä vedän ne mun koirat, juman kautta. Sitten lähdetään vähän aakolla reippaamaan. Tätä. Hei. Ei saatana, en onnistunut vetää dropshottia. Vois muuten pari asiaa, mistä mä voisin mainita, niin... suuri osa varmaan tietää, että mulla on toi englanninkielinen YouTube-kanava, mille mä tein videoita ennen kuin mä aloin tekemään suomeksi. Ja sit sitä tosi monet kyselee, sitä kanavan nimeä, ja mä en halua kertoa, siis niinku, jos mulla on suomenkielisiä videoita, mä en halua, että suomalaiset katsoo englanninkielisiä videoita, se tuntuu jotenkin niin typerältä, ja se kuulostaa mulle itsellekin, kuulostaa niin typerältä ne mun englanninkieliset videot, niin kun on niinku tehnyt suomeksi. Niin, älkää please, älkää kyselkö sitä englanninkielisen kanavan nimeä. Koska siis se, tai nyt ette sillä mitään hyödy, vaikka kyselette, että mä en sitä sano. Että se on vaan tulosta turhaa sit. Pitäisikö mun laittaa Chopper Gunneri nyt käyttöön? Siköhän tulee. Heipä hei. Hei! Saatana nyt! Ei vittu kukaan mua ammu, ollaan kesken killstreakin alu. 33.8, et ihan hyvä alku mun mielestä. Tätä myös meinaan, kun mä Black Opsia tykkään pelaa, kun mä olen parempi Black Opsis yksinkertaisesti. Hei. Nyt oikeasti kaikki on tuolla B:llä. Ui perhana. Kaikki on B. No niin, siellä on yksi kaveri, jes.
Siellä toinen. Jös. Vittu, mä oon saanut 3 tappoja choppergunnerilla. Mä en tiedä nykyään, miksi mä käytän niin paljon chopperia, kun ei täällä yleensä saa paljon tappoja. No niin, ja siitä se tuottiinkin. Ei tässä mitään. No niin, uutta striikkiä vaan päälle. Nyt on vähän turha hiljasta. Hei! No niin, siellä kaveri istuu sit. Mitä? Miksi toi on vihreä? Mitä vittua? Okei. Okay. Mitäköhän toi niinku oli? Se on kiva tietää. No ei osu mitään per... Tää taas niinku alko kusee. Hei! Kiitos. Ja sinä kaveri... Ei vittu, ja mistä tää tuli? Siis Second Chance Pro ja kaikki. Mut mistä vitusta se tuli, kun mä en nähnyt sitä äsken? Pitäisikö mennä... Menen tänne ottaa vähän... Miksi toi on taas vihreä? Mitä? Ja joo. Oli sanomassa, että menen tänne ottaa vähän tappoja. Kuolen ekaan jätkään ei oo niinku vittu todellista. Missä se on? Olisiko täällä istumassa ketään? Kyllä on. Ainahan täällä on joku istumassa. Tuolta tulee joku. Tule vaan. Jessi. Ja vitun Claymore, voi... Hei. Siis se ei lähtee, kukaan ei tee mitään. Ihan oikein. No niin, sit ne ehti ottaa. Siis tää on just niin perseestä pelaa ilman tiimiä niinku... Okei, Battlefieldissä on ihan mahdoton pelaa ilman tiimiä, mut on tää kodissakin, jossa pelat jotain Dominationia, kun kaikki juoksee lippujen ohitte, tai... Niinku, jos sä just valtaat lipun, kukaan ei puolusta niitä, eikä ne niinku... Vittu. Tuppa sieltä takas. Tuu vaan. Hop hop. Ei sit. No ei me nyt B-tä menetetä oikeesti. Tule pois sieltä istumasta. Tai siinä istumasta, lippua valtaamasta. Enemy RCXD vittu. Dropshotti vaan vittu. En jaksa niinku... Tai en halua kuolla. Niin dropshotti sit jos on pakko. Siellä. Ja siellä. Sit missä olisi lisää? No niin. Ja en varmana muuta, mä en ikinä revaivaa Second Chancein käyttäjiä. Siinä on niinku... Ei. Ei, se ei oo vaan vaihtoehto. Mä en revaivaa niitä. Ei jumalauta, mä lopetin ampumiseen. Erlando Breomi tulee sieltä vittu. No minkäs teet? Tule vittuu sieltä. Sinä kans. Ei osu. Ei vaan osu. Jees. Sama vitu Erlando Broomi, joka äsken, mutta... Miten toi ei jumalauta? Siis eiks mä oikeesti mukaan osunut siihen vai mitä vittu? Suojaan tonne jo. Tää on niinku käytännössä jo... Tai siis tää on voitettu peli. Ei tota B-täs tarvi valtaa. Olis musta sit 52-16. No ei mikään paha. Ei vittu oikeesti istuksa siellä? Ei kun tulit sinne lue. Vittu mä ajattelin, että tää kaveri istuu siellä. No joo. Morjes. Sitten vielä yksi. Joku kaveri vielä jostain. Tää on pientä. No ei ehtinyt ampua. No niin, siinä olisi ollut toinen jätkä, jos katsotte tuosta mun aseelta oikealle. Aseen oikealle puolelle ritilöiden alla, mut... Erlando Brown pitää final kill. Kyllä. 53-17. Ihan tämmönen... Ihan kohtuullinen peli omasta mielestä, niinku... Tykkään te pelata Black Opsia ja
Jättäkää kommenttia, haluatteko te nähdä lisää Blackops-kommentteja. Mä ainakin näet tykkäisin tehdä niinku... Tehdä justiinsa MV3 vaihtelussa. Mutta joka tapauksessa hei, kiitti kun katoitte ja katsellaan ensi videossa. Morjes!